Tervetuloa ystävät kauhupelien maailmaan. Tänään on vuorossa suomalaisten tekemä peli nimeltä Lempo. Tämä Lempo on demo ensi vuonna julkaistavasta pelistä ja tämä on aika suosittuun asemaan noussut tuolla ainakin trailerin perusteella. Ja tämä peli siis kertoo semmoisesta Paulista, joka eksyy metsään töiden jälkeen. Mä vähän lunttaan täältä. Paul jää metsän peitto nimisen metsän vangiksi, jonka pimeydestä hän yrittää päästä pois kaikin keinoin. Tässä pelissä ei anneta mitään vinkkejä. Tässä pitää aika paljon itse ottaa asioista selvää ja yrittää löytää. Tämä on hyvinkin erilainen kokemus, mitä normaalisti kauhupelit on. Tämä pelin kehitys aloitettiin vuonna 2020 harrastelijaprojektina, mutta myöhemmin ne totesi, että tässä on aika kova peli tulossa. He päätti yhdessä, että jos nyt halutaan viedä loppuun asti, niin se tehdään täysillä. Että näin se studio on antanut Murapaketille haastattelun. Ja psykologinen kauhupeli. Nämä on just näitä, mistä minä pidän. Tervetuloa mukaan. Hiisi and Piru. Under a love, spellmen run and follow. Under a love spell, niin kyllä. To amaze where love and men turn hollow. Only few can escape, others fade away. Fade away, fade away. Looking pretty good. Have you ever got lost in the woods? Even for a while? Like, at first you're in a place where you've been 100 times. You know where you're coming from and you know where you're heading. You can't even imagine getting lost in here. It doesn't even cross your mind. But then you see something interesting like a cute animal or a good mushroom spot, and you take a couple steps off the path. You take a photo or pick up the mushrooms, and when you turn back, everything looks different. Your heart skips a beat. What if you can't find your way back to the right path? Of course, this usually lasts only a minute, and you're back on track in no time. But sometimes it can take a while, and sometimes you get truly lost. That's when you call someone and they send rescue people to get you. What if they can't find you? What if you are so lost, it's impossible for them to find you? Do you believe in fantasy worlds? I didn't either, until I found myself in one. Okei, vaikuttaa kyllä jännittävältä. The night started out as any night. I was the last to leave the office. Aivan. Rescue the chuckle UE elements. You can see the health and current objectives. Soul residue. Eiköhän tässä heti tapahtuu. Hirveitä asioita. Heippadalla, heippatiralla, heippati, heippatiralla, tirei. Ratsu reimani, hei. What a week. Mikä helvetin koira tuolla? What a week. Perus jääkaappi checki, ei mitään. Close down the office before leaving. Okei. Okay. Mä häiritsee ihan sairaasti, että... Älä nyt kiinni sitä laita. Häiritsee ihan sairaasti, että niin kun...
Why there is some kind of little dog? A toy dog with the name Elizabeth written in the bottom. Elizabeth. Aivan. Siis onks tää niinku sulle ihan fine? Close down the office before leaving. Pitääks mun tehdä täällä vielä jotain? On hieno toimisto kyllä. Hieno toimisto kyllä. No shit. Press 4 to take out your lighter. It's an infinite light source. Okay. Niin kuin lähden vaan toimistolta keskelle metsää. Onko se toimisto keskellä metsää? Ilmeisesti. Hei. Find a way back to the office. Like that, I was lost. Find a way back to the office. No sehän on täällä. Tai sitten ei. One trick entertainment. Let's follow the light. Onks tää niinku se, että sä meet takaisinpäin, niin se toimisto on siinä, mut sitten oikeesti niin pelaaja menee vaan tänne. No mennään tänne, kai sen väliä. Miks mulla on 99% energiaa? Mitä tapahtuu? It really bugged me that I couldn't find the office. I was certain I hadn't wandered that far. And the forest around me didn't seem familiar at all. I soon started to realize that I wasn't just simply lost. This wasn't my idea of a family zone. Elijah's old stroller. Wow. Small homemade teddy. Elijah had the same teddy when he was a little. Press E to open your inventory. Documents. Souls. Lighters. Aivan. Inventori jäi bugaan pikkusen. Ei se mitään. Niitä sattuu, niitä pikkujuttuja. One soul residue added. Mulla jäi nyt toi Teddy bugaan tuohon. Katsotaan, saanko mä sen pois tosta. Se jäi leijunut ilmaan, mutta ei se mitään. Nää on pikkujuttuja. These are little things. Little things. Mitäs tää? Ai, mä hypätän. Ei hypätä jonkkaan, kyllä ei. On kyllä tosi toimiva tää atmosfääri tässä pelissä, kyllä. Use soul residue as fuel. Staying near soul lights prevents you from getting tired. Lightning, it lets you save here. Mulla ei taida olla niitä. Mhm. Nyt mä saan yhä. Jätin varmaan tonne matkallekin yhden, mutta ei se mitään. Täällä metsässä kyllä todella eksyy, se on selvä asia. Saanko mä tosta yhden? You came! Yippee! My name is Elizabeth. The old man who lived here never played with me. Saisinko minä leikkiä kanssanne, hiukan? May you play? Let's go hide and seek. I'd hide first. Joo. I swear the light only made some twinkling noise. But somehow I understood it. A door.
There seems to be two objects missing. Tämä on siis jotenkin tämä on tämmöinen taianomainen, mutta silti tässä on hirvittävän semmoinen niin kuin jännittävä tämä atmosfääri koko ajan. Sanonko mä nyt miljoona kertaa atmosfääri, mutta pitikö mun nyt etsiä se Elisabeth? Menehdynkö mä, jos mä hyppään tonne? En. Täällä oli sieluja. Sitten täällä on small cabin lighter with a window. One soul residue. One soul residue. I need my residue. Oh fuck. Kuka on piilosilla metsässä? Testataas toikin nyt saman tien tosta sitten. Mikä tämä on? Ei se ollutkaan se kaivo, katos vaan. Mitäs nyt tapahtuu? Game saved. Hyvä. That is very good, very nice. Se oli se seivauspiste. Hyvä sitten. Hyvä. Someone live here? The cabin. Ooh, the cabin. The zoom. Noses, right fingers, eyes. Noses, eli yksi, right fingers ja eyes. Nerokkaasti keksitty ja tarpeeksi yksinkertainen, että minäkin osasin. Metal key to the cabin near the small bond. Just. I don't know if the entity is just toying with me, but I found some pretty convincing book-looking lab equipment in the cave south of here. Okay, nyt täytyy vähän perehtyä noihin. Mikäs tämä on? Battery. Very nice. Mitäs nämä on? Cameroid photo. Some mystic creature over there. An elderly wanderer came and knocked the door last night. His jaw was covered by a large white beard, and his eyes by the hood of his cape. He smelled like conifers, liquor, and honey, and didn't speak much. I offer you my mother's protection. Siellä oli sialu. Joku taas täällä, joo. Jos vaikka päästä sitten valosala liikkeelle, hyvä idea. Kerrassaan loistava idea. Kaveri nukkuu. Hetkinen. Eikö mä en ottanut sitä matkaa? No, mä otan ton ja sit otetaan noin matkaan. Tosta noin. Mä vaan käyn pöllimässä kaikki tän romut täältä. Hyvä idea. Tosi hyvä. What the fuck? Sitten mä pääsen sinne. Please help. I help you. I will help you. Löydän vaan alas täältä jostain. Mistä täältä pääsee pois? Mistä täältä pääsee pois? What the fuck? Huh. Flashlight. An old battery operated flashlight seems to work. Press 3 or F to equip. Well. This is much, much better. Game saved. Thank you very much.
Joo, mennään. Moikku. Nothing. Completely nothing. Meillä jäi piiloleikitkin Elisabetin kanssa kesken. Tämähän oli tää peli tämmönen, että täytyy itse vähän sumplia ja miettiä, että mitä pitää mennä, tehdä ja mennä ja milloin. Ja mitä varten. Mikäs pönttö toi jo? You stop getting tired. Click the lid. It was comforting. It was hard to continue, but I knew I had to. Staying in soul lights prevents you from getting tired. Lightning it lets you save here. And also press shift when climbing ladders. Okay. Tuolla on toi valopallo. I didn't find a proper hiding place yet. I wanna go again. Of course you wanna go again. Mutta se äijä siellä mökin alakerrassa ja siellä alapuolella siitä mökistä, niin antoi jo pikkusen ensivaikutelmaa siitä, mitä voisi olla luvassa. Tämä musiikki ei ainakaan tiedä mitään hyvää. Aivan. Serpent Stone. Nyt mulla on toinen niistä pallukoista siihen oveen. Tai siihen, mikä nyt olikas siellä mökin alapuolella. Muistaakseni. The Shell. Mikäs mielestä tämä nyt on olevinaan sitten oikein? Taianomainen Magic Forest. You have that newborn smell. Get comfy, there's no getting back. We are off here for good. Ihan varmasti. Fresh soul. And it'll be nothing but dry strings. Literally, literally. Literally. Hei, vipu keskellä metsää. Eiköhän kiskasta. Hui. Mitäs tosta tapahtuu? Fuck. Hyppäsin pois. Täällä on joku note. Important. Always remember to lower the first step after using them. We don't want any creatures getting to the upper controls. I just need to raise enough of them so I can get over.
Jaa näin. Tähän se teki. Okei. This is funny. Nyt mä laitan ton, niin mä pääsen sieltä sillä korkealla jutskalla. Ja näin. Hyvä, kiitos sulle sinne. Kiitos paljon. I had to fix it. Well. I just gotta be brave. Näin, hyvä. Todella hyvä. Well, you surely took your time. Even the fisherman's dog found the rock's a bit weird. I think it's weird. Yli saatana, se on aiku tossa. Game saved. All right. Oh. I remember hoping so bad that there would be someone inside the shell. I would be in trouble for being somewhere I clearly shouldn't be. But at least I wouldn't be alone. Okay, todella. Aivan helvetin vaarallinen tämä paikka. Have a little patience. The air in the cave was damp and somehow light. It was like gravity wasn't working right. Okei, nyt mä pääsin jokin salaiseen laboratorioon. Laboratory. Nyt se laboratory. But how? Onko journaleissa mitään numbereita? Oh, the code to the door was written on a document. 4499. Aika tärkeä muuten muistaa ottaa journalit mukaan, koska... No mikä ettei? Saataisko me sillä vähän tota healthia paremmaksi? A small piece of glowing rock provides very little light, but it's better than nothing. It's quite around, you can almost hear the stone hum. There's two to equip. The levitating cube. Se on todella mystinen peli. Must remain closed under all circumstances. Thanks. Levitaatiokuutio. What? What? Why I died? I don't know.
siis tän edessäkö on turvassa? Ei sinne. Mä en tiedä, mä en varmaan tuolta pääse mihinkään, mutta täytyy mennä tonne. Mä pääsen tänne. Katsotaan, päästäänkö tänne. Joo. What is that one? What are you? There's no suitable key in the inventory. You have nothing that fits here. Okay. I'm not sure who did that, but somehow I think people got caught in a rock blast. Täytyy kokeilla päästä tänne toiselle puolelle. Electric rocks of some kind. Okei. Okay. Siellä on jotain tuommoista pikkusta energiaa havaittavissa tuolla. Joo. Pääsenkö mä nyt tähän? There's no suitable key. What the fuck? Mun ei kannata kyllä nyt mennä tuolla mihinkään. Mä menen tänne. Tää oli siis se ovi, mikä pitää niinku aina kiinni. Key. Peculiar looking device. Probably high tech key or something. Okay. The matter has become unstable and we can no longer work on it. Since your last contact, it's becoming dauntingly clear that something has gone wrong. We are working under the assumption that you are still alive and well, and rest assured that we are doing all we can here to get you out of there as soon as possible. Aivan varmasti. Please, whatever you do. No niin, nyt päästään tänne takaisin. Boom. Nyt avataan joku tommonen laatikko ja toi mörkö herää sitten ihan varmasti tosta. Näyttää just siltä kivalta. Trident. Broken old trident. It makes my finger string tingly when touched. Aivan. Shit. Oh shit. Okei, mut nyt toi selvis toi. Nyt se loppu. Me saatiin tolle toi. Jutskeli. Tää on todella siisti. Todella jännittävä peli kerta kaikkiaan. It knows you are here. I feel it. It's mad. What is mad? Mikä on vihainen? Would you take me with you, please? Joo. There'll be more to find in this cube. I can feel it. Muuttuuko siellä joku? Siis tohon menee jotain. There's something more about the cube. I know. I am sure of it.
Mä luulen kuule, että me lähdetään nyt selvittämään ja tutkimaan, että missä niitä kiviä on. Onko tämä mahdollista pelata tämä demo läpi? Jos on, jatkoa seuraa. Tässä pieni pätkä suomalaisesta tulevasta uudesta psykologisesta kauhupelistä nimeltään Lempo. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavien videoiden merkeissä. Moi!